11 on muuten Norjan Knut Wahlheim, joka on todella pitkä poika hänkin. Norjalaisilla on pituutta 191 senttiä, turkulaisilla insinöörillä pituutta senttiä vähemmän. Ja tämä norjalainen on tällä kaudella juossut ennätyksekseen 27.50,8. Ja 5000 metrin väliaika, puoli matka, 13.44. Siinähän ollaan edelleen tuossa 27.30 tuntumassa. Hyvää vauhtia. Kyllä, siinä on Euroopan ennätykseen edelleen mahdollisuuksia. Ja Martti Vainio on elämänsä kyydissä, kun matkaa on taitettu yli puolet. Poste johtaa sitten Sellik. Floriu näytti siellä käsillään, että hyvin tässä mennään. Ja Floriu jälleen siirtyy kärkeen. En tiedä, yrittikö Poste peräti jarruttaa tuossa. Miltä tilanne vaikutti sinun mielestä? Olen aivan samaa mieltä. Se oli jo toinen kerta, kun Poste yritti jarruttaa vauhtia. Mutta huomattakoon, että Saksan liittotasavallan Detlef Uhlemann on pudonnut nyt jo kärkijoukossa. Ja puolikierrossa on kärkijoukosta jäänyt olympiavoittaja Valdemar Sierpinski, maratonin olympiavoittaja, joka täällä verryttelee kympin juoksussa. Ja Sierpinski on sitten maratonilla kisojen viimeisenä päivänä eräs voittaja suosikeista. Ja kärkeen on nyt noussut Viron Ensellik, Poste, Floriu, Hermen, MacLeod. Siinä kärkeä ja kärkiryhmässä pysyttelee myöskin Martti Vainio. Ja Vainion jälkeen siinä John Frazee, joka on maastojuoksun maailmanmestari tältä vuodelta, pienissä vaikeuksissa. Ja Hollannin Tebrow on hänkin kärkijoukossa mukana. Ja on siellä myös toinen neuvostoliittolainen, hän on Aleksander Antipov. Hänen kilpailunumeronsa on 540. Tosiaan Irlannin reitti alkaa olla, tai ainakin vaikuttaa siltä, että hänellä olisi pikku vaikeuksia. Ja niin on kärkeen noussut nimenomaan Neuvostoliiton Aleksander Antipov. Floriu on kakkosena. Tämä neuvostoliittolaisjuoksija, jolla on ikää 23 vuotta, on 170 senttinen pituudeltaan. Kilpailupainoa hänellä 62 kiloa. Ja niin Brendan Foster imee Antipovin etumatkan kiinni. 6 kilometrin väliaika 16.32. Hieman on vauhti hidastunut, mutta edelleen tuossa 27.30 tuntumassa. Ja Martti Vainio on mukana kyydissä. Hän on 11. 11 miestä muodostaa kärkijoukon ja siitä joukosta varmasti voittajakin löytyy. Antipov johtaa, Floriu toinen, Poste kolmas, sitten Hermens ja Wahlheim on hyvin siinä myös mukana. Hän on 2.4.6. heti Hollannin Tebrokin jälkeen, joka on 5. Ja neuvostoliittolaisilla, joilla ei ole viime vuosina ollut pitkillä matkoilla juoksumenestyksiä, sitten Kutsin ja Bolotnikovin jälkeen on nyt 2 miestä tässä aivan kärjessä. Mutta Floriu ei tyydy siihenkään vauhtiin. Hän ottaa jälleen kärkipaikan. Hän on se mies, joka tässä juoksussa on tehnyt eniten töitä. Floriu johtaa, Antipov toinen. Hermens kolmas, Tebrok neljäs, Foster viides. Ja näin aivan tuo 11 miehen joukko siinä onnistelee yhdessä. Ja siellä on David Black mukana. Siellä on myöskin Michael MacLeod. Ja meidän kannaltamme on tietysti tärkeää, että siellä on myöskin Martti Vainio. Sekä Puolan Richard Kopijas, joka on juuri Vainion edessä siinä. Ja tässä tuo kärkijoukko. Ensellik putoaa nyt 10. 2, 4, 6, 8, kyllä, 10. ja Vainio 11. Alareunassa näette myös tuon järjestyksen Floriu, Antipov, Hermens ja sitten Tebrok, Brendan Forsteen, Wahlheim. Ja 6. kilometri meni tässä juoksussa, Antipov johti.
Väliaika oli 16.32.6 ja tuo kilometri oli toistaiseksi hitain 2.47.8. Mutta erittäin tasaista vauhtia on pidetty, sillä nopein kilometri oli toinen kilometri, joka juostiin aikaan 2.42.4 ja nyt hitain kilometri on juostu aikaan 2.47.8, joten 5 sekunnin sisällä on noita kilometrejä juostu kaiken aikaa. Ja 150 metriä vielä maaliin, niin saamme 7 kilometrin väliajan. Ja Hollannin Hermens muuten astui tuonne sisäradalle, en tiedä loukkasiko hän samalla jalkansa. Hän aivan selvästi ontuu ja nyt alkaa pudota raskaan. Kyllä, ja keskeyttää. Hän keskeyttää, hän loukkasi aivan varmasti jalkansa. Ja nyt 10 miestä enää kärjessä. Ja Gloriu jälleen menee kärkeen. Näin tulee väliaika 19.20 ja se on edelleen tuossa 27.30, 27.40 välissä. 11 miestä kärjessä. Joukossa Martti Vainio, joka kuulostelee siellä rauhallisesti ottaen. Hän kestää vielä vauhtia. Saa nähdä, kestääkö loppuun saakka. Ja nyt sitten Hermens yrittää vielä uudelleen radalle, mutta poistui jälleen sieltä. Voi olla, että hän sai myös lihaskrampin, että mitään varsinaista tuollaista kolahdusta tai venähdystä ei tapahtunut. Hän kävelee nyt taas melko mukavan näköisesti. Me seuraamme kuitenkin juoksua. 7 kierrosta jäljellä. Gloriu johtaa. Foster on siinä toisena. Ja David Black on kolmantena. Kvalheim 4. Tepro 5. Antipov 5. Ortiz 6. Kopias 7. Ja sitten Martti Vainio lähtee nousemaan. Ensellikillä alkaa olla vaikeuksia. Sellik tuntuu jo jäävän. Hän on 3-4 metriä jäljessä, mutta Vainio ohittaa nyt Tebrokin ja on 6. 2 pitkää miestä, 2 Pohjolan miestä, Wahlheim ja Martti Vainio, molemmat yli 190 senttisiä. Ja kun ajatellaan sitä, että Gloriu on vain 167 senttinen vetäjä ja Detlef Uhlemann, joka aikaisemmin jo putosi joukosta, on keskeyttänyt. Gloriu johtaa. Foster on toisena. Antipov, joka juoksee erittäin taloudellisesti, hänen jalkansa polvensa eivät juuri nouse. Käsien liikekin on hyvin hillittyä. On siinä myös kytiksellä. Kyllä tässä tilanne tiukka taistelu. Voi voi, tässä on 6 kierrosta enää, vajat 6 kierrosta matkaa jäljellä ja siinä on kärjessä 2, 4, 6, 8, 10 miestä. Kyllä tässä taas nähdään eräs kaikkien aikojen tiukimpia kympin juoksuja. Ja Sellik on saanut uutta voimaa, hän on löytänyt rytmin, hän ei pudonnut joukosta. Ja kärjessä Gloriu, Foster, Black, Antipop. Nyt Ortiz nousee sieltä. Ortiz, joka on juossut hyviäkin matkoja, vaikka hänen päämatkansa on lienee 5000 metriä. Hänen paras aikansa tältä vuodelta 28.052 on varteenotettava tekijä, sillä hän on myös kirimies. Nyt hän on jo toisena. Juoksee puhtaasti, tasapainoisesti ja aivan Gloriun vierellä. Joukko siis koossa ja jos tässä ennustella pitäisi, niin varmaan ei osuisi oikeaan, kuka tuon juoksun voittaa. Siinä on mahdollisuuksia, vaikka kulkisikin esimerkiksi Knut Wahlheimin pois. Hän ei ole loppukirimies. Hän on hyvä juoksija, mutta ei pärjää enää viimeisellä kierroksella. On sanottu, että Martti Vainio ei pärjää viimeisellä kierroksella, mutta hänellä on kovia loppukirijuoksuja. Muun muassa Englantin maaottelussa viime vuonna Oulussa hän veti aivan vimmatus. Norjan Wahlheim vetää kyllä hyvin kevyesti tuossa. Hän ikään kuin seuraa, että mitä tässä tapahtuu, mutta kun hänen kirinsä ei todella aikaisemmin ole ollut kovin purevaa, niin jos hänellä on voimia jäljellä, niin silloin hänen pitäisi yrittää myös ratkaisua. 8 kilometrin väliaika, 22.08, tasaista vauhtia, se on Gloriun nimiin edelleen, ja tuo 8 kilometri meni aikaan 2.48. Ja Fosterin Euroopan ennätysjuoksussa oli 8 kilometrin väliaika 22.00.5, joten nyt ollaan tuota Euroopan ennätysaikaa jäljessä, mutta kyllä tässä 27.40 kuitenkin päästään, mikäli sitten viimeiset kilometrit juostaan ja viimeiset kierrokset juostaan kovaa, niin kuin varmasti juostaan. Ja nyt siirtyy kärkeen David Black, Iso-Britannian David Black. Ja hän saa peräänsä Italian Venanzio Ortizin. Foster
on kolmantena, sitten Neuvostoliiton Antti Pop neljäntenä, Floriu viidentenä, Tebro kuudes, Valhen seitsemäs. Ja nyt Martti Vainio nousee tuolla takasuoralla. Valhen putoaa. Ja sieltä myöskin Puolan Kopias putoaa. Kopias, kyllä, hänellä alkaa myös olla jo vaikeuksia seurata tuota kärkiporukkaa. Sen sijaan Enselik aivan horjuu jo tuolla, mutta siitä huolimatta yrittää pysyä siinä kärjessä mukana. Vaikuttaa siltä, että Italian Venanzio Ortis on yksi tämän juoksun yllättäjistä. Kyllä, hän ei ole vielä koskaan alittanut 28 minuutin rajaa, mutta tulee sen nyt tekemään. Ja Martti Vainio on tällä hetkellä seitsemäntenä. Black, Ortis, Floriu, Foster, Antipov, Tebro, Vainio, sitten Sellik ja Kvalhäin, jotka jo jäävät askel askeleelta. Ja Puolan Jerzy Kowol on siinä kymmenessä. Nyt hän putoaa ja sitten siellä yrittää David Black ratkaisua ja Foster kiilaa perään. Tässä tulee keltapaitainen Floriu, Ortis ja Vainio on tällä hetkellä kuudentena. Tebro sen sijaan alkaa jäädä ja Martti Vainio tuo pitkä juoksija kiilaa siellä itsensä kolmanneksi englantilaisten jälkeen. Black ja Foster vetävät siinä ja sitten Martti Vainio on noussut kolmanneksi ja hän Martti tietää, että hänen on yritettävä vaan pinniä siellä perässä ja yrittää roikkua näiden englantilaisten matkassa. Loppukirissä hän ei Martti ole ollut niin hirveinen hyvä mies, joskin Englantiottelussa voitti ja voittiko nimenomaan David Blackin silloin. Black, Foster, Vainio, Floriu, Antipov, Ortis nousee nyt siinä kuuden kärki, Tempro 7. 9 kilometrin väliaika Blackin johdolla 24.54.4 ja kilometri meni aikaan 24.56. David Black on mies, joka on jo 26-vuotias. Hän siis tekee tästä töitä. Hän juoksi 19-vuotiaana nuorten maailmanennätyksen 5000 metrillä 13.37.4. Mutta me jännäämme nyt Martti Vainioon. Viimeistä edellinen kierros on meneillään. David Black vetää, sitten Brendan Foster, Vainio, Ortis ja Neuvostoliiton yllätyspoika Antipov viidentenä, Floriu kuudentenä, Tebro seitsemäntenä. Viisi ensimmäistä tulee siinä yhdessä rykelmässä. Viimeistä edellistä kertaa etusuoralle. David Black johtaa, Brendan Foster on kakkosena. Martti Vainio on vielä kolmantena. Jaksaako hän loppuun saakka? Tullaan viimeistä edellistä kertaa tätä etusuoraa. Hetken kuluttua kello kilkattaa. Black, Foster, Vainio, Antipov ja Italian Ortis, Venanzio Ortis. Kello soi ja Foster yrittää ratkaisua. David Black on siinä innussa. Hyvin on myöskin Martti Vainio mukana. Ja sitten tulee Ortis ja Antipov. Viisi ensimmäistä on tällä hetkellä aivan yhdessä rykelmässä. Ja heistä Martti Vainio yrittää keulalle, jonne nousee Italian Ortis. Hän vetää takasuoralla ensimmäisenä, Foster on kakkosena, Vainio on kolmantena, Antipov neljäntenä, Black on myytymies, hän jää, mutta Foster vetää keulalle tuolla, Ortis on kakkosena, Vainio yrittää nousta myöskin mukaan, ja Vainio nousee kakkoseksi ja kiilaa siitä Pekka Fosterin perään. Näinköhän tässä sittenkin tulee jälleen iloista kerrottavaa suomalaisille, ja tulee, Martti Vainio tulee siellä kuin hirvi, hän tulee ensimmäisenä loppusuoralle, ja vetää loppusuoraa ensimmäisenä, mutta uudelleen nousee Italian Ortis, joka yrittää päästä Martti Vainio perään, ei pääse, Martti Vainio voittaa Euroopan mestaruuden, ja tulee Euroopan mestarina maaliin. Hyvä Martti, siinä tuli meille viides Euroopan mestaruus ja Martti Vainio on näyttänyt ne kyvyt, joita me olemme häneltä odottaneet, mutta aivan Euroopan mestaruuteen saakka emme sittenkään uskoneet, että Martti Vainio pystyy.